Taika kiemurteli ulos avonaisesta ikkunasta näkömättömän savun lailla. Sukelsi yli pihamaan, puikkelehti kuusten välissä ja kantojen yllä ja tarttui tuulen matkaan, joka lennätti sen yli niittyjen ja kukkuloiden ja alas korkean vuoren rinnettä synkän onkalon suulle ja siitä mahtavaan muhkuraisen nenään, joka kuului itse menninkäisten kuninkaalle. Tontulassa valmistauduttiin tuomaan valoa pimeyden keskelle, mutta täällä valmisteltiin toisenlaista juhlaa. Kummitusjuttuja ja hirviöitä, torahampaita ja hämähäkkejä, kuningas sunnitteli ja käännähteli innosta puhkuen valteistuimellaan, joka oli koristeltu hiirten pääkalloilla. Säikyttelyä ja pelottelua, roimasti riitoja ja komeita kahinoita, kirjoita ylös, kuningas komensi puolisoaan, joka kyyhötti pahkatuolissaan, sammalkolttu yllään ja sulkakynä viuhuen. Kattoon kiinnittyneet kiiltomadot loivat saliin niukkaa valoa. Kuningas nuuhkaisi ilmaa. Mutta joku häiritsee minua. Ei kai se ole taas niitä Tontulan touhuja. Kuningas mutisi kuristaen ennestäänkin kurtuisen naamansa yhä syvempiin kiukun ryppyihin. Se ponkaisi pystyyn peitteen nenänsä lepakon nahkaisella viitallaan ja karjaisi kovan ääneen. Kaikki tänne ja heti! Luolan hämäristä kätköistä hiippaili hetkessä suuri joukko takkuisia olentoja, jotka asettuivat riviin kuulemaan kuninkaansa käskyjä. Ja kun ilta koitti ja Tontulan makuusaleissa valot sammuivat, pihakuusen oksien lomitse hehkui 3 kiiluvaa silmäparia. На этом заканчивается 3-я сказка нашей адвентской истории. Это сегодня, 3 декабря, происходят такие события одновременно. И в Тонтулантало, и вот в том месте, о котором я только что прочитала. Я предлагаю вам взять кусочек текста, я фрагмент прикреплю, и попробовать, слушая одновременно, его и читать. Потому что здесь очень много злых, плохих слов, которые я даже, собственно, не призываю вас сильно заучивать. Потому что, чтобы они не проникли в ваше сознание, знаете, как слово материально, а для понимания необходимо. Единственное, на что еще хочу обратить ваше внимание, попробуйте увидеть в этом отрывке, прочитать в конце концов, то место, в котором упоминается мох. Саммал или саммале. Найдете ли вы это слово и как оно связано с теми существами, о которых так страшно читать? Kuitenkin toivotan teille hyvää päivän jatkoa. Но я все же вам всем желаю хорошего дня.